Te olette saanut kutsun. Minne? Täällä on, tässä lukee, hei 5-vuotiaat, Jenna ja Elias. Teidät on kutsuttu synttärikakulle Finanssialan keskusliiton 5-vuotispäiville. Onko siellä kakkua? No, ihan varmasti. Mitä synttäreille tarvitaan? Lahja. Lähdetäänkö ostamaan lahjaa? Joo. Joo. No, mun iskä lainas mun mummi pyörää ja se varastettiin. Suomessa on ilkeitä eläimiä, että ne voi ottaa ihmisiä, että ne voi ottaa ne pyörät. Jos ei vakuutusta maksa, ei saa korjausta. Raha, synttäri, paperi, käitse lahja, ei muu. Siellä automaatin sisällä on se raha ja ne antaa se rauta, jolla maksaa. Eikö se on semmoista kultaikan pieniä, jota annetaan toisille ja sitten se menee toisille. Joka paikkaan. Sitten semmoinen paperi, jolla sanotaan sipelit, jolla on piirretty kymppi. 12,95 €. Kiitos. Ja tän nyt oma. Hyvää 5-vuotissyntymäpäivää. Oi, kiitos paljon. Tervetuloa synttäreille. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan. Mitä FKO tekee? FKO on asiantuntijajärjestö, jonka jäsenenä on suomalaiset pankit, vakuutusyhtiöt ja sijoitus- ja rahoitusyhteisöt. Me halutaan vaikeinakin aikoina varmistaa, että suomalaisella rahat riittää. Miltä susta tuntuu olla 5-vuotias, Elias? Ihan kivalta, kun voi mennä yksin ulos. Okei, sä saat yksin mennä ulos, kun mekin ollaan 5-vuotiaita FKOssa. Mikä FKOsta meissä on? No, FKOsta tulee sellainen toimija, että meitä kuunnellaan entistäkin enemmän Suomessa. Ja meidän sanalla on paljon painoarvoa suomalaisten finanssiasioiden hoitamisessa. Me halutaan olla vaikutusvaltainen ykkösluokan asiantuntijajärjestö. Mitäs raha- ja vakuutusasioita sä haluaisit oppia seuraavaksi? Haluaisin oppia laskemaan ja haluaisin pankkiin tulla töihin. Ai joo, sä haluaisit tulla pankkiin töihin? No tosi mahtavaa. Ehkä muutaman vuoden kuluttua sä voit tullakin. Pidättekö huolen ihmisten rahoista? Kyllä, kyllä me autamme ihmisiä siinä, että he tekisivät fiksuja valintoja silloin, kun käytetään rahaa. Kiva, Jenna ja Elias, että tulitte käymään meidän synttäreillä. Heippa! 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 Ja se, joka ei käytä kypärää, niin on pölkkypää.